Lähtö hyväksytään laukkaa 4 Ilonvilistys, hyvin matkaan keskeltä suosikki 5 Vuuga etenemässä kohti johtopaikkaa. Sisäpuolella on 2 Villi Vilpertti, joka pyrkii vastaamaan ja onnistuuko siinä kuitenkin sitten Vuuga toisella ja laukkaa, kun mennään kaarteeseen. Suosikkia viedään laukalla ulkoradalle ja 2 Villi Vilpertti ja Juha Jalonen johtaa. Nyt Vuuga ravilla tippuu sinne kuitenkin häntä porukoihin. 1 Kurtakon Hulda johtavan kannassa, sitten 9 Tositonni sisällä, toista ensimmäisenä 6 Jillian Lux, jota kiertää 3. takarivistä eteenpäin ajellut 11 Franster, 3. myös roikkuu alkuun laukannut 4 Ilon Vilistys sekä 5 Vuuga. 29.2 avaus puolikas. Toisella seuraavana 3 Barmakonsti ja 10 Kamriina, sitten sisällä 8 Moido ja kun kärki menee sinne takakaarteeseen, siellä näyttää olevan nyt 3 rinnan. 2 Villi Vilpertti, 11 Franster ja 3 tuleva 4 Ilon Vilistys, 5 Vuuga puolestaan mahtuu 3. ulos. Numeron 3 Varma Konsti etupuolelle. 2 Villi Vilpertti puolustaa johtopaikkaa, Oona Halme ja 11 Franster prässäävät, kun kaadutaan etusuoralle. 3. edelleen 4 Ilon Vilistys, toista rataa seuraa toisena 6 Jillian Lux, 3. 5 Vuuga. Sitten nostelee 3. radalle 3 Varma Konsti, kun ollaan etusuoralla. 1000 metriä täyttyy aikaan 27,3. Edelleen jatketaan kärki kolmikon osalta rintarinnan, kun viimeinen kierros käyntiin. Nyt 5 Vuuga liittyy 3. radalletkaan, numeron 3 Varma Konsti eteen. 8 Moido etenee näin 3. ulos, johtavan takana jatkaa puolestaan 1 Kurtakon Hulda, laukka numerolle 3 Varma Konsti. Sisällä 3. 9 Tositonni, toista rataa seuraavana 10 Kamriina, häniltä 3. 7 Vennelmon Välkky ja porukan perällä 12 Koivun Tuisku. Kolmijonossa viimeisen kerran takasuoralle kärjessä 2 Villi Vilpertti, rinnalla 11 Franster ja 3. rataa on koko matka ollut tarjolla numerolle 4 Ilon Vilistys. Sen takana 5 Vuuga, 3. puolikas 27.5. Franster kävi jo jonkun verran edellä, mutta Villi Vilpertti vastaa, laukkaa johtavan takaa 1 Kurtakon Hulda. 6 Jillian Lux toisessa ulkona paketissa, nyt 5 Vuuga kiertää jo 4. numeroa, 4 Ilon Vilistys, sen perään kirikaistoilla 8 Moido sekä 7 Vennelmon Välkky, kun on 3,5 metriä matkaa maaliin, suosikki 5 Vuuga kiertänyt numeron 2 Villi Vilpertti ulkopuolelle. Sitten seuraavana ravilla 11 Franster ulkoa tulevat 8 Moido, 7 Vennelmon Välkky, mutta 2 kaupalta näyttää, kun suora aukeaa 2 Villi Vilpertti, rinnalla suosikki 5 Vuuga, joka tekee kovaa juoksu alkulaukan jälkeen ja haastaa tiukasti 100 metriä matkaa maaliin. 2 Villi Vilpertti, rinnalla 5 Vuuga, haparoi ja laukkaa. Näin 2 Villi Vilpertti lipuu voittoon. 7 Vennelmon Välkky toisena, 10 Kamriina kolmanneksi. 2 Villi Vilpertti. Päätöspuolikas 27,3. Lähdön 7 esittelyyn aikaa 10 minuuttia. Lähdön 6 voittaa 2 Villi Vilpertti, Juha Jalonen 27.2. Juha Jalosen jutut. Ennen lähtöä juteltiin velipoikasi Harri Jalosen kanssa. Hän on hevosen omistaja ja valmentaja Juha Jalonen, niin sinä ohjastit, kun Harrilla ei siis kortti riitä ajamaan Vermossa, näinkö se on? Joo, näin on jo. No hienosti ajettu, pääsitte keulaan, mutta miten se olisi käynyt, jos Vuuga olisi ravannut? Millainen se alkukamppailu oli? No kyllä mä olisin melkein päästynyt okkoliin edelleen, katson näistä lopussa.
Okei. No sitten olitte johtopaikalla ja painetta tuli pannuun ihan koko ajan. No tuli juu, ja tää oli vähän semmonen niin nihkeä koko matka, että sä pikkasen jo herätellä sitä koko matkan. Oliko sulla jotain vedettäviä naruja takasuora alussa, kun sinähän se oli puoli mittaa jäljessä, niin no korvahuputko otit pois? No se oli siinä vaiheessa vedettävää, kun tuntui, että porukka rupeaa niin kuin ulkoa tulemaan ohi. Aivan, no siitähän hevonen syttyi. No kyllä se syttyi, mutta Harri just sanoi, että älä vedä liian aikaisin, että se ei tule loppuun asti, mutta kyllä se hyvin piti. En tiedä, olisiko sitten Okkolin Teemu tullut ohi siinä, mutta ennen kuin se laukkasi. Nämä ovat ravikilpailut. Näin on, joo. No miten syvänä pidät tätä Villi Vilperttiä, veljesi hevosta? No kyllä tämä tosi hyvä on, että ravivarma ja muutenkin menee vähän joka matka. Niin... Joo, ja siinä on velipoika Villi Viekkaus kulkee tällä hetkellä myöskin hienosti. Mitä on oikein Salossa tapahtunut, että näin lujaa hevoset pääsevät? Tuossa Harri sanoi, että hän on eläkkeelle ryhtynyt, että nyt on aikaa keskittyä näihin hevosiin, niin siinäkö se salaisuus? No voi se semmoinenkin olla sama. Mulla on vähän nyt ehti niin kuin enemmän niitä ajamaan ja niiden kanssa touhumaan. Okei, eli ei varmasti jäänyt viimeiseksi voitoksi teidän taloon. Lämpimät onnittelut veljeksille. Joo, kiitos. Suurkimppa.fi nimikko lähdössä koko matkan joukkoa johti ja maalin saakka kaksi Villi Vilpertti. Harri Jalonen Salosta omistaa ja valmentaa Juha Jalonen vastasi puolestaan ohjastuksesta Villi Vilpertin on kasvattanut Miina Laukkanen. Voittotulos 27-2. Oikein lämpimät onnittelut. Kysytään vielä vermolaisyleisölle kommentit Juha Jaloselta Villi Vilpertin voitosta. Onnittelut, voit antaa hevosen kävellä. Kiitos, kiitos. Kerro hieman juoksun kulusta, ihan alkutaipaleelta asti. No keulaan päästiin, että Okkoliini varmaan olisi mennyt siitä keulaan, mutta hän joutui vissiin vähän korjaamaan ulos ja laukkasi siihen. Varmaan olisi ollut, niin kuin, ollaan syössyt niin Okkoliini hevosen takana siinä, niin olisi laukannut. Olitko tyytyväinen, kun saitte sitten pidettyä keulapaikan? No joo, kyllä se, mutta se oli vähän matkan varrella koko ajan semmoinen käskettävissä. Vähän ihkeen tuntunut, mutta kyllä se piti sentään kuitenkin tuohon. No te veljekset olette Salosta. Kerro hieman, paljonko teillä on hevosia siellä ja teettekö te paljon yhteistyötä? No joo, meillä on semmoinen harjoitusrata siinä, missä me käydään ajamassa niin kuin porukassa. Ja mulla on siellä 6 hevosta ja onko Harri nyt 4 ja mun siskolla Tainalla on 3. Olette melkoinen raviperhe. Joo, niillä. Lämpimät onnittelut Juha Jalonen ja Villi Vilpertti. Joo, kiitos. Villi Vilpertti kunniakierrokselta kohti tallialuetta. Samalla 5 minuuttia aikaa lähdön 7 esittelyyn. Tulee edestys 2 Villi Vilpertti, 7 Vennelmon Välkky, 10 Kamreina, 5 Vuuga hylättiin loppusuoran laukasta. Voittajakerroin 4.03. Siellä kertoimet 1.62, 2.10 ja 2.24. Kaksarin kerroin 17.02. Toto 6.5 pelissä Villi Vilpertti 2.